ota mäkin käy hakee pikin. Aloitit se rekordi? Joo. Oh. Siis me träkättiin tähän koordinaatteihin 5081 tai x 5081 ja z miinus 1974 koordinaatteihin träkättiin. Mä lähden kaivaa tästä Joo. Lähden sä kaivaa jostain sieltä päin. Oho. Joo. Mä käyn ensin hakemassa hakun itselleni. Joo. Musiikki vähän pois. Noin! Eli tosiaan, niin... Hei, missä meidän kaikki pikit on? En mä tiedä. No, kaiva se. Mä tsekkaan ton, kun mulla on mä käyn hakee blokkeja, tsekkaan Skybasein. Träkkääminen on tylsää, Go. Nopeutetaan vaan nää. Noin, go ride. Mä lähden tsekkaan Skybasein. Mä lähden kaivaa jotain Et onko se, jos se on Skybase? Mutta kyllä on varmaankin syvemmällä. Se on todennäköisesti maan alla, koska me träkättiin siihen, mutta voi olla, tai sit se voi olla Skybase kans. Skyvaultti voisi olla. Joo, nähdään hetken päästä. Kaivoit vielä. Tuossa tän saarin takana on iso farmi maan pinnalla. Onko? On. Tässä on jonkun beissi. Tai beissi kuin farmi. Oota, mä katon koordinaatit vähän. Käyn kattoo. Sugarcane. Täällä on. Joidenkin heiterhutti. Sugarcane. Käy se katso koordinaatit. Te katsojat ette saata nähdä nyt mitään. Mutta pahoittelen. Mä hakkaan näitä sugarcaneja, mitä tässä on. Tästä tulee varmaan muutama stäkki. Täällä on tosi iso sugarcane farmi. Jonttu, tuu auttaa mua. No jos settaat HQ ja annat piki, mä voin auttaa. Täällä oli muutama chestikin tässä maan pinnalla. Mut niissäkin on... Ootko sä siellä vielä? Missä? Siellä paikassa. No niin, nyt mä voin tulla. Setta sinä HQ, mä menin taas lagaa tää HQ. Oota. Mulla on go ride sinne, koska mä träkkäsin koska mä träkkäsin sen basein siihen, niin mä settasin tietenkin. Lähdetään etsiä siitä jostain kohin. Joo, mä tarvin kaverilta, jos tulee se jätkä tänne. Oota. No mä teen sulle hakun tästä nopeasti. No niin, tee set hauku. Teen sulle pari sen. Eli tosiaan sen jätkän nimi oli GG Super PvP. Joku semmonen varmaankin. Mä träkkäsin GG Super PvP nimisen jätkän tänne. Ok, HQ. Okei, eli Jonttu mä annan sulle pikkeä. Joo. Tossa on sulle pikkeä. Joo, nyt noin. Mä sain 4 sugarcanea. Eli mä menin niihin koordinaatteihin, mä träkkäsin. Eli mitkä ne koordit oli? Mä träkkäsin sen basein tähän. Oota. Tonne. No tässä on joku tähän saareen. Siis mä träkkäsin sen
niin kuin 25 kertaa 25. Mutta lähdetään nyt vaikka kaivaa tästä. Mä tutkin ensin vähän paremmin ton bedrockin. Joo. Mä teen sellaista niinku mainit jetset tässä niinku ympärilleen, koska jos sen näkee niinku... Jostain tästä kohin mä lähden tänne takaisin. Nyt tuntee dirtin. Kaivele ympäriinsä. Se voi nimittäin olla tonne... Sitten on soraa. No niin, soraa. No, soraa ei lopu ikinä, se on kyllä totuus. Mä tsekkaan bedrockista. Kato sä ylempää. Mä oon taas, en tiedä, me ihan bedrockissa. Mut jossain siinä päin. Kannattaisiko sniikata, että jos se jätkä tulee? No ei se nyt oo kyllä servulla, että ei se... Niin. Ei se... Täällä on graveli. Tässä on soraa ihan hirveesti. Seköhän päin maata mä oon. Mä kavelin tästä niinku... ympäriinsä. Ruttu, mä löysin sen. Löysitkö THQ? Löysin. TZHQ. TZHQ. Tässä. Tällainen. Oi! Oi! Tää on timanttikamaa! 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 Oi! Ihan täynnä! 6 timublokkia! Yes! Me saadaan 6 stackedi. Noniin, eikö sitten alkaisi vaan pänkkäys? Ja täälläkin on vielä chestejä. Niin. Mikä täällä on? Onks täällä joku... On hirveä niinku mitä tää jatkaa ajatella? Tää mainii täällä ympäriinsä. Niinku... Täällä on niinku, tää on heittänyt tän niinku jotain pänkitsestä ja mä luulen, että tää on tää heiterhutti, niin nyt pitää varmaan nopeasti pänkittää. Joo, nopeasti pänkkiä. Pänkitetään ihan sairaan nopea, koska sit se saattaa... mä otan kirveen jostain ja hakkaan vähän sesteä, että me saadaan tilaa enemmän meidän... Tonne... Muista, älä näytä Anjo, piti mulle itselleni sanoa, että... Sulle itsellesi piti, että sä et saa näyttää koordinaatteja. Muista, 22 timua, pikkejä, ironia. Täällä on ihan hirveästi kaikkea kamaa. Niin tää on ihan Operain! Ihan hirveet. 64 bottle of enchanttia. Obsidiani, mushroom kavi, timuarmori. Ui, tää on hyvä raidimat. Sokeria ihan hirveä määrä. Jompikumpi jää tänne. Jäässä tänne. Mulla on täällä go. Ja go ei lagaa mulla. Ikin. Timu, 10 iron blokkia. Lisää ironia. Lisää uusi täkki. Obsidiani. Sitten. Me saadaan viimeiselty vihdoinkin meidän trackeri. Yes. Kaikki F2-pikkejä. Yes. Mushroom cow egi. Sitten 42 iron blokkia. Ei, meille ei riitä täälläkin tilaa edes. Ei riitäkään. Mä tuun laittaa lisää chestejä sinne. Pitäisikö tehdä vaultti? Eiks tää oo meidän vaultti? Siis niinku vaultti. Hui, joku lähetti viestin. Hui, kun mä säikähdin. Noin. Mä teen tästä lattiasta sellaisen, että tähän lattiaan voi pänkittää. Oho. Upsista. Eli... Hei, mene ton toiseen sivuun, kun mä yritän täältä mennä sinne. Noin. Sitten... Odota, mä teen eka tilaa tänne.
Hei, nyt meillä on ihan sairaasti kultablokkeja. Nyt me saadaan vihdoinkin tehty. Ja 3 stackia opsia. Nyt me saadaan vihdoinkin tehty semmonen OP-stacked trackeri. Afe? Joo. Vihdoinkin OP-stacked. Aletaan kuvaa enemmän videoita täällä. Joo, tää oli hyvä video. Jep. Ja tää on muuten sitten hyvä Suomi Hubi Teams. IP on suomihub.net ja sieltä otatte Teams-niminen juttu. Tänne nyt sekalaisesti vänkätään. Nyt sekalaisesti vänkätään ja valtti ei tarvita, koska kyllä tää niinku... Sillä riittää. Nyt pitää nopeasti vänkittää, niin sen takia sekalaisesti. Missä täällä olisi tilaa? Tuolla on tilaa ihan varmasti. Ei ole tilaa. Ei ole tilaa. Ei ole tilaa. Ei ole tilaa. No on täällä vähän tilaa. Onko täällä muuten enempää tilaa? Ei ole. Noin. Ja sitten go ride. Mä käyn hakkaa sieltä raidista niin näitä... Noniin, mene sinne reunaan. Noin. Mä hakkaan näitä turhia chestejä. Go ride. Mä menen ensin THQ ja sieltä menen sitten tänne. Jep. THQ ei oo ketään. Mä käyn kattoo, onks täällä on puukirves, jolla voi tai kun täällä on kirves, jolla mäkin voin ottaa vähän chestejä. Eli Tää oli ihan OP-raidi. Tai mä tiedän ihan OP, mutta OP. OP on. Vielä timanttia. Tää jätkä oli varmaan tekemässä just trackeria. Mä katon, kuvaanko mä. Kuvaan mä. Tää jätkä oli varmaan tekemässä just trackeria. Jep. Mä hakkaan tämän missä sokeria, kun sokeria me ei tarvita. Hirveä sokeripommi tuolta. OP1. No mä menen tänne tunnelle. Tapetaan musrunkalle. Meillähän on jo monta. Mene sinne. Täällä on niin paljon tavaraa maassa, että lagaa. No niin, nyt on chestei 20. Ja nyt mä pistän niitä tähän bankiksi. Eli niin kuin noin. Oho. Pääsen tyhjentämään minun inventoryni. Mä käyn hakkaa tuolta vähän lisää netherrackia. Oho, maa on täynnä luuttia. Mutta kun Jep. mulla vähän lagaa. Mä tasoittelen näitä täällä kotona, mihin näitä chestipaikkoja. No niin, sit seuraavat. Vihoinkin. Seuraava. Noin just meni. Tällainen kuvio, symmetrinen. Eli nyt tohon vaan pänkittää. Ei ole nyt mitään värijärjestyksessä. Tehdään sitten, tai ei tarvitse tähän valttiin, mutta... Mahdollisimman nopeasti mä yritän tehdä tän, ettei mun tästä rekordista ylitä sitä aikarajaa. YouTubessa mun pitäisi sit tehdä se joku sopimus. Paljon sen aikaraja on sulla? En mä tiedä, mut sen aikarajan voi sillä lailla laittaa, ettei oo enää aikarajaa. Se pitää sopia YouTuben kanssa. Sun pitää lähettää kännykästä semmonen Sharpness 3. Näytä, älä ota sitä. Kato näitä miekkoja. Fire 2, Sharp 2. Mä ei kattoo. No. Ei... Ui vitsi. OB1. Tässä on yksi esimerkki, miten me saadaan tosi paljon loottia, jos kaikki ihmettelee. Me vaan etsitään raideja ja sit löytyy. Yksi lumottu Diamond Armor setti. Tuliko? Tuli. Onko se sun mielestä liian paljon vai liian vähän? Eikö se on liiankin tai mä tiedän liian paljon, mutta se on liiankin. Se on niinku, oho. Varsinkin Suomi Hub Team. Missä se Suomi Hubin Teamsista
tosi hyvä raidi. Mut MCPVPstä olisi ihan sairaan hyvä, mutta nyt ei olla MCPVPssä, harmi. On tää kyllä täälläkin tosi hyvä. On tosi hyvä. Jeelis. On täällä nyt varmaan jotain 8 tuplaisesti. Kamaa. Ei nyt ihan 6. Kyllä mä oon saanut aika monta inventoria täyteen loottia. Oon mäkin. Sokeria. Creeperi. Ujuma. Creeperi. Mene nyt pois sieltä. Come on. Ase, et tule tänne. Mä haluun tappaa ton skeletoni. Mikä tää on? Oota, pänkitetään nyt. Katsotaan sitten sen jälkeen. Mikä tää on olevinaan? Mikä tääkin on olevinaan? Joka puolelta tulee joku. Ouch, mä kuolen. Ei se kuole. En kuole. Huija. Onks täältä nyt melkein kaikki on jo otettu? No sitten on täältä sokeria kyllä, mutta emme siihen. Nyt ollaan bänkitetty kaikki, joten tämä olisi tässä.